Tervetuloa seuraamaan Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulun puheenvuoroa opetus- ja kulttuuriministeriön web-seminaarissa Monialaiset digitaaliset ja kokeilevat osaamiskeskittymät. Kymenlaakson ja Mikkelin ammattikorkeakoulut ovat tehneet vuosia yhteistyötä. Meillä on yhteinen emoyhtiö Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulu Oy, jonka puheenjohtajana minä toimin. Olen Jussi Lehtinen ja toimin myöskin Kymenlaakson ammattikorkeakoulun hallituksen puheenjohtajana. Kymenlaakson ja Mikkelin ammattikorkeakoulut yhdistyvät lopullisesti niin, että yksi korkeakoulu muodostuu 1.1.2017. Me ollaan jo laadittu yhteinen strategia, joka valmistui tänä syksynä, ja olemme myöskin valmistelleet uutta organisaatiota, joka otetaan kokonaisuudessaan käyttöön kesälukukauden alussa 2016. Meillä on kaikkiaan 4 kampusta Kotkassa, Kouvolassa, Mikkelissä ja Savonlinnassa. Yhteensä meillä on noin 9000 opiskelijaa ja yli 700 henkilöstöön kuuluvaa. Olemme näillä luvuilla Suomen 5. suurin ammattikorkeakoulu, mutta kun lasketaan mukaan myöskin tutkimus, kehitys, innovaatiot ja palvelutoiminta, niin me olemme Suomen 2. suurin ammattikorkeakoulu. Tämä meidän TKIP-pottimme, ulkoinen hankittu rahoitus mukaan lukien ja myöskin sitten oma panostuksemme, on Suomen ammattikorkeakouluista kaikkein suurin. Tietysti tähän vaikuttaa se, että Kymenlaakson ja Etelä-Savon maakunnissa ei ole omaa yliopistoa, ja näin meidän roolimme tässä TKIP-puolella muodostuu suuremmaksi kuin sellaisilla paikkakunnilla, joissa toimii myös tiedeyliopisto. Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulun uusi strategia lähtee siitä, että me olemme kestävän hyvinvoinnin ja teknologian ammattikorkeakoulu. Meidän mottomme taas on se, että ennakoiva menestyy. Yhdessä nämä tarkoittavat sitä, että me halutaan olla mahdollisimman ketterä organisaatio. Me joustavasti ja nopeasti sopeudutaan uusiin tilanteisiin ja myös ennakoidaan niitä uusia tilanteita. Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulun painoalat tässä uudessa strategiassa ovat digitaalinen talous, metsä, ympäristö ja energia, kestävä hyvinvointi ja logistiikka. Näille rakennetaan sitten kärjet jokaiselle painoalalle, useampia kärkiä, ja ne kaikkein keskeisimmät ovat meillä jo valmiiksi mietittynä. Meillä on erilaisia oppimisympäristöjä ja tutkimusympäristöjä rakennettu jo molemmissa päissä, Kymenlaakson ja Mikkelin ammattikorkeakouluissa. Näistä merkittävimmät ovat Kyberlabra, Kuitulabra, Pelistudio, ja sitten meillä on tämmöisiä erilaisia simulaatiotiloja, minisairaala, parhaillaan rakennetaan tämmöistä harjoitusambulanssia, on esimerkiksi tämä kuvausstudio, jossa tämä katsaus tehdään. Meillä on rakenteilla myöskin e-kampus, johon kerätään tähän digitaaliseen oppimiseen liittyvät kuviot. Esimerkkinä viime kesänä meillä oli jo 600 opiskelijaa suorittamassa verkko-opintoja. Rakennamme 3. lukukauden, kesälukukauden, olemme jo siitä tehneet päätöksen. Toimin siviiliammatissani Kymenlaakson aluekehitysjohtajana Kymenlaakson liitossa, ja tällä hetkellä me rakennamme näitä uusia, paljon puhuttuja itsehallintoalueita. Minua lämmittää kovasti se, että meillä on molemmissa päissä Mikkelissä ja Kymenlaaksossa ammattikorkeakouluissa kehitetty uuden tyyppisiä yhteisiä toimintamalleja alueen elinkeinoelämän ja aluekehittäjien kanssa. Täältä Mikkelin päästä tämä Areena-hanke, joka rakennetaan parin seuraavan vuoden aikana, jonka käynnistyspäätökset on tehty, tulee olemaan juuri sellainen. Kotkan päässä taas mietitään uutta kampusta, joka olisi noin 30% nykytiloja pienemmissä tiloissa, mutta yhteistyössä elinkeinoelämän ja muiden toimijoiden kanssa. Opetus- ja kulttuuriministeriöltä me odotamme ennen kaikkea sitä, että
te tulette tällä strategiarahoituksella mukaan näihin meidän keskeisiin uusiin hankkeisiin.